Ryhmän vartiomiehenä. Vartiopaikkanne on tuon kumpareen päällä. Vartiopaikalle siirrytte metsän oikeaa reunaa pitkin. Vastaatte siitä, että vihollinen pääse yllättämään. Mikä on patrunan tilanne? 2 lipasta. 1 lipas. Selvä, tasatkaa. Tuliasemanne tässä. Tulialueen vasen raja, mänty. Oikea raja, kivi. Nimeä maaston. Vasemmalla mänty, 200. Mänty, 200. Keskellä tie 150. Tie 150. Ja oikealla lato 300. Lato 300.
ihmisiä. Ilmoita ainakin ryhmän verran vihollista sodan takana. Ryhmän verran sodan takana. Jos liikutte pesäkkeen alueella, käyttäkää merkittyä reittejä. Tupakointi on ehdottomasti kielletty. Ja minkä näköisiä valoja ei saa käyttää? Ryhmän verran vihollista tulossa sodan takana. Hevä, tulko Harjo? Ei, tule kohta. Heikkinen, asemaan! Tie! Huomio! Tie! Huomio! Tie!